Tiedän, että olette suomenkielisiä rantaradan rakentajia ja riitaannuttua ne ratayhtiön kanssa maksamattomista palkoista jäitte puille paljaille, kun menetitte työnne. Mikä oma henkilökohtainen päällimmäinen tunteenne asiasta on tällä hetkellä? Saatera. Virkemies tänne tulee ihminen. Kuka teistä on mennyt levittämään minusta perättömiä väitteitä? Nouskoon ylös ojasta välittömästi! Mene helvettiin! Mene takaisin sinä hirvittävä akarraata, joka olet tullut tänne vain kerrankin minun kulmiin! Saako kysyä, kuka se nainen sinun housujesi kanssa oli?